ollaan hyvinkin kristinuskon keskiössä, kun me ollaan tässä Naantalin kirkon krusifiksin äärellä. Kerro meille, Kristina, siitä lisää. Joo, eli tämä krusifiksi kuuluu ihan kirkon alkuperäisesineistöön, että se on täällä ollut luultavimminkin ihan kirkon perustamisesta saakka. Ja toi krusifiksi on ajoitettu sen valmistaminen 1460-1470-luvulle. Ja tämä krusifiksi koostuu neljästä osasta, eli pystypuusta, poikkipuusta, sitten tästä korpuksesta, eli Kristuksen ruumiista ja tuosta inrinauhasta. Ja toi inri, kirjaimet INRI merkitsevät siis tietysti Jeesus Nasarettilaista juutalaisten kuningasta. Ja tämän on arvioitu olevan mahdollisesti kotimaista työtä, eli ehkä luostarin omien munkkien veistämä, tai sitten suurella todennäköisyydellä pohjoismainen. Krusifiksin eri osat saattavat ehkä olla peräisin eri aikakausilta. Sen puolesta puhuu jonkun verran se seikka, että nämä eri värit, joita tässä on käytetty, ovat hyvin eri ajoilta peräisin. Ja voisi sanoa, että ehkä vanhinta väriainetta, mitä tästä löytyy, on tuo Jeesuksen kasvoilla oleva ihoväri. Ja tuo risti, se oli 1930-luvulla maalattu osittain valkoiseksi. Ja 1958 tämä kokonaisuus konservoitiin ja yritettiin tuoda mahdollisimman lähelle sitä, mitä se oli alun perin. Saatiin huomata, niin näistä keskiaikaisista esineistä on tosi vaikea sanoa mitään varmaksi. Mutta kyllä me tosi kiitollisia saadaan olla siitä, että meidän kirkossa on tämmöisiä esineitä säilynyt. Moikka tällä kertaa ja nähdään taas ensi viikolla.